Voisi saada kulkaa Petri Haavana kutralla siihen heti, että toinen peittää toisen. Selkää! Heidän pitää olla sitä kuvaa!
Pallo meen! Kumpi laittaa kroppa pallo ja pelaa väliin. Sinne tilaa, koska sinne tilaa. Kato mitä lähet sieltä. Mille sinne tyhjää tilaa, juoksee. Pelaa vaan nyt se sinne. Jos Tommi antaa mitä boksi. Hille! Maalille! Maalille vaan! Pojat, ei oo mitään hätää. Jatka! Hyvä toimia! Hyvä Lukas Anna! Mikä tekniikka oli sitten lisäksi? Valo!
erittyys. Keskellä, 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 keskellä.